Ja oikein loistava iltaa myös sinulle siellä arvon katselle. Tervetuloa merkkani striimipelailujen pari. Ota vielä yksi jakso ja sit ruvetaan lopettelemaan. Sitten jutellaan tälle. Myydään meidän pölykapselit, niin me saadaan maksettua. Tai siis anteeksi Kimin pölykapselit. Niin mua edelleen harmittaa se. Ehkä perseestä hävitän. Jep, joo. Aivan perseestä, mutta hei, it is what it is. What can I do for you? He asks. His courtesy is not insincere, but he prefers being alone with his projector, just watching the movement of light across the walls of the shop. Now that the RCM is here, tell me, have you had any trouble lately? I haven't had any problems myself, though some of my customers have complained about inconsistent law enforcement. Joo. Who are your customers usually? All kinds of people come through here. Locals, travelers, people looking for a deal, people looking for a keepsake, people who are terminally bored. As you can see, I have a wide selection of goods for everyone to choose from. Press your finger to your lips. More tasteful than others. This business plan is all over the place. You should specialize, zoom in, recapitalize. Quite the collection. I may have something to add to it. It keeps me entertained. Niinpä kissa. Okei. Okay. There's something I like to... Okei, mikä on 12? Is Roy high? And if yes, then what is he on? Elektrokemistri. Nyt me tarvitaan elektrokemistri juttu. Hei. Tsekataan tuo. Vaihdetaan meidän kledjuja. Oispa meillä nopeat lasit, millä me saadaan elektrokemistri lisää. Mehän pitäisi sieltä kuulla bögät jalkaan. Eikä meillä mitään. Ja hanskat käteen. Jep. Noniin, nyt me ollaan elektrokemistyi. Onko meillä mitään, mikä tiputtaa meidän? Ei taida olla. Ei. Yes. Noniin, hyvä. The pockets of these new jeans are perfect for sticking your hand into. Oho! Makes you look cool, calm, and collected. Damn. As your hand enters the pocket, your fingers brush against something soft yet crinkly. Kannattaa tutkia housut. Hey, it's a chewing gum wrapper. Nice. It reminds you of the fruity juice of apricots. Boy. You should inspect it closer if you have time. Something about the wrapper's texture is familiar. Mitä helvettiä? Nyt mennään kyllä kattoo. Interact. Interact button in inventory to inspect. Mistä on interact button in the inventory? Tai mun pitääkö niitä käsissä? Miten mä saa bullets, keys, held, classes? How do I do this? Where is the interact? Siinä. Voi Crinkled chewing gum wrapper. Lopettakaa nyt. Worn label reads Tutti Frutti. Tutti It frutti. smells faintly of apricots with a barely noticeable twinge of cinnamon. What the? Hei, voidaanko mennä torille? Joo, iso punainen teksti, kiitos. Kiitos, löysin. Voidaanko lähteä torille, sillä Tutti Frutti mainittu ja myös kertoja kertoi sen äänen. Tutti Frutti, let's go. Why do I even care about this? Good question. There is no answer or secret phrase written on the inside of the wrapper. Yet you're drawn to it. Mitä helvetti? Drawn by regret. Stop before you hurt yourself with a Tutti Frutti wrapper. Throw it away, please. Tutti Frutti. I'll hang on to it, just in case. You carefully fold the wrapper into a square before putting it back into your pocket, lovingly even, despite the strange feeling of regret. Damn. Yllättävän diippi setti vaan niinku Tutti Frutti paketista. Onko täällä jotain muuta, mitä voi interact sillä? Niinku, voinko mä tätä... It's just a racist mug. I want to What's talk there to to read here? Okay. Damage Ledger, joo, kyllä. Nyt! Greetings on this fine night. What brings you here? You do know that it's not really a fine night. The weather is terrible. Is it? Spring is capricious, yes. Joo.
How come you're still open? The pawn shop is always open. Nyt tehdään tää. 58. Roy doesn't really sleep. Plus, että meillä on meidän kaikki kamat. 58%. Eikö tää pitäisi olla siis... You might be able to aid our... Okei, jos mä juttelen sille vielä vähän. I doubt it, but I can try and answer any questions you may have. Know anything about the recent hanging? I do my best to keep my distance from all manner of butchery. Tortilla tavataan, Bad let's for go. business. Bad for everyone. Joo. I think you could help me get a corpse out of tree. The corpse behind the hostel, I assume. I don't have a truck with a mounted platform or anything of that sort myself. Jos olisi tikapuita jotain saksia. Ask around the harbour. There might be some workers there who'd be willing to help. Me ei päästä sinne. The pawnbroker's gaze is already fixed on the dancing colors. Do you happen to have any guns like the ones carried by officers of citizens militia? Someone else came here earlier today asking the same question. I promptly sold her the gun you pawned a couple days back. Mä oon pantannut mun aseeni tänne. Mitä helvettiä nyt? Miksi mä oon niin mennyt tekemään? Meillä siis ase on hukassa. Nyt kävi selville, että mä oon kännissä, niin mä pantannut sen tän. Voi luoja. The lieutenant shifts from one foot to another. I sold my gun. I sold you my gun. You, With Kim here too. That just sounded really, really bad. You were adamant about getting rid of it, officer. Said you were undeserving of a service weapon of the Revachol Citizens Militia. What the fuck? And I don't like keeping guns around the shop for long. Off the charts photon emissions. The unhealthy kind. Hirveä tilanne. He's not telling you the whole story. It seems he's trying to spare you. I feel like there's something you're not telling me. You weren't quiet yourself, officer. What was I like? You were very distraught. You said the gun was a threat to your life and that you can't trust yourself with it tonight. And that you need the money. Damn. When I said that I don't normally buy firearms, you put the gun barrel in your mouth and sort of Apua. sucked on it. Apua. Then I agreed to take it. Voi luoja. Mitä mä ollaan? Very normal behavior. Joo, on. You must have been in great shape. Kyllä. How much did I sell the gun for? 15 real. 15, voi vittu. Ei vissiin hirveän paljon. The lieutenant looks from you to Roy, and then back to you. It's clear that he hopes this tableau might still turn out to be a bad dream. It's not though. 15 eurolla me myytiin meidän ase. This has got to be the most. Wow. Joo, mä oon samaa mieltä. There's pity there too, in case you didn't notice. Joo. Happens to the best of us, I guess. I'm sorry you had to see me in that state. We don't have to talk about it any further. I really should have killed myself. Maybe I still will one of these days. Aww. No apologies necessary. Literally the officer. sorriest cop on the earth. Saavutus avattu. Apua. Was the buyer policeman too? She didn't seem like a policeman, although she kept referring to herself as a pig, which was odd. I found her interest in the gun a bit obsessive, but I was just happy to get rid of it, and of her. Truth be told, she was terrifying. Right, so let me get this right. You sold your sidearm, issued by the Citizens Militia, and now a civilian is running around the streets of Martinez with it? Miraculously, his face does not reveal what's happening inside. Apua. Rapid fast. Maybe she's a vigilant. Want to prove she can do our jobs better than we can. Mä en nyt liikaa rupea pyytelemään taas anteeksi. Me saatiin jo kyllä niinku trofi siitä.
Saatiin trophy siitä, että ne most sorry cop ever. I don't like it either. What if she intends to commit a crime and blame it on the citizens' militia? You're right that she could cast aspersions on the force. We have to find her. Yep. Any ideas where I can find this buyer? My apologies, officer, but I have no idea where she was coming from or where she went. Oot sen, minkä näköinen sä oli? A needle in a haystack. Yep. There is nothing you can do about it now. You'll just have to hope you luck upon her somehow. At least now I know how I lost my sidearm. Let's talk about something else. Of course. Okei. Nyt. 58. Mun mielestä tää on varma nakki, eikö ookin? Meillä on loppupeleissä meillä on aika hyvä noppaonni ollut, joten 58, let's go. Okay. Pit! He definitely is high. Whatever it is, you've probably done it. And many other things besides. But you can't cut through the jumble of sensations to get to the answer. Ne olisi pitänyt nostaa ne lasit, millä me saadaan elektrokemistriä lisää. A guarded man like him wouldn't tell you if you asked out loud. Paljon. Mitä me saatiin tästä nyt sitten? 12. Ja 2+1. Ei oo totta. Siis miten... Tiesikö, että nopissa on 6 asti noit vitun koloi? Siellä on enemmän kuin 2 tai 3. Sä voit heittää myös 6 nopalla. Ei oo tapahtunut näissä nopissa. Mitä helvettiä? Voitko yrittää? Mä yritän kovasti. Mä puhallan niihin, mä annan kaikkien muidenkin puhaltaa niihin. Se ei vaan niinku toimi. Yes, we'd like to sell these hubcaps. Pitäisi jotain D20. Paljon siinä voi saada sellaisessa. Melkoinen krapulaamu tää peli. Tässä on kyllä vähän joutuu muistelemaan, mitä on tapahtunut. Todellinen tarina aivan järkyttävä juhlaviikonlopun jälkeistä päivästä kautta päivistä. Kuppia ollaan kaadettu kyllä. Roy takes the hubcaps from the lieutenant and inspects them. The spinners appear iridescent in the dancing light of his pawn shop. Joo. Yes, these are very, very good. Did you defraud some foreign prince for them? Jump a mesk banger? No matter. I'll give you 200 real. 200 real. No one was defrauded or jumped, I assure you. Joo. Of course, I meant no offense. 200 real for you, officer. Delightful doing business with you. Do come again. Siis mua silleen jopa niinku oikeesti pikkasen vituttaa Thank you. nää nopat. Että kun ei tässä ole mitään järkeä. Here's the 100 real you need for your bill. Oi Do kiinni. not waste it. The windfall is a small consolation. Mahtava mies. Anything else you're thinking of selling? I like to sell my clothes. I have a fascinating photo of a corpse here. Show him the photo. Oh, no. I don't like those kinds of objects. No sale. Miksi mä näytän ihmisille kuvaa hirtä tästä miehestä? Mikä mua vaivaa? Do you know what the tattoos mean? Aphotic paths, counter radiance networks, anti-magnetism. It's darkness. That's all I know. Sell me something lighter. I'll check my pockets. Access your pawn menu. Anything else you're thinking of selling? Mä en voida Kimin pyyhe käsipaperia tai postcard. Ei meillä ole mitään. Ei ole mitään järkeä myydä mitään näistä. I'm not purchasing any more clothing at the moment. Retku, hei. Iso kiitos sulle. Tervetuloa kaikki kuulkaas Disco Elysiumin erittäin surulliseen maailmaan. Päivä. Kiitoksia oikein paljon. Mites siellä meni? Hetken kerkesin kanssa lurkkailemaan vielä töitten loppumetreillä. Me saatiin just selville, että me ollaan tultu ilmeisesti tänne pawn shoppiin hirveässä humalassa tai aineissa. Ja me ollaan yritetty myydä meidän asetta tälle tyypille. Ja se ei ostanut sitä, kunnes me työnnettiin sen aseen piippu meidän omaan suuhun, jonka jälkeen se suostui ostamaan sen pawn shop. Ei ollut porn shop, se oli pawn shop. 15 reaalilla, joka siis käytännössä on varmaan kuin 15 euroa tai vastaavaa. Ehkä se olisi eli joo, me ollaan tosi hyvä poliisi. And especially that tie. It's one Brittiläisen lausun sama paikka. Yllättyy mihin on menossa. Oli puhe vaan pawn shopista.
Hirveä jännitys, kun oven avaa, että onko siellä hirveästi rojua vai onko siellä alastomia ihmisiä. Your mother is a necrotic object. I'm fun. Look at me sparking in the light of the projector. Mä ihan täysin unohdin, että meidän kravaatilla on kanssa. Joo, ei meillä ole mitään myytävää sulla. Another time, perhaps. Hei! 72% nyt uudestaan. Roy doesn't really sleep ja Strange Tie Incident. Eli meidän grafiikka, kun siis meidän kravaatti puuttu. Okei, 72%, senhän on onnistuttava. Retku, haluatko puhaltaa näihin noppiin? Mitä ikinä teetkään, niin puhalla näihin noppiin onnen puhallus. Ei tuu mitään. Ei tuu mitään 1+2. Ja sit lähti. Feeling warm and enthralled by the movement of light. Nice, kiitos. The mind continues to race forward. Lucky bastard. He's probably on Pyrolidon. It's tough to come by on the street. Mitä me saatiin? No ei tääkään nyt... Siis, niin elektrokemistri meillä on 4, nopista 6+1. Siis oikeesti minkä takia mä heitän jotain ykkösiä putkeen, tiiätkö? Me saatiin 7 modifier 2. 13 ja me tarvittiin 12. Eli olisi aika tiukilla, mutta meni kuitenkin. Pyrolidon, what is that? A drug developed by the military to treat and prevent radiation sickness. Okay. It has psychedelic side effects, and it makes your eyes turn yellow. Damn. Is it just me or is it really warm in here? Sir, could you take off your sunglasses? I'd like to check your eyes. Why on earth? These are prescription. I can't really see without them. Uh-huh. Okay. There's a note of indignation in his voice. Interesting. Mm-hmm. Those triangle patches on his vest, you have a feeling they mean something, like they're similar to the halogen rectangle on your jacket. Point at his clothes. Say, what's with the triangles on your vest? I was with the emergency relief brigade. You know, after the People's Pile disaster. Yeah. Had to take Pyrolidon for radiation sickness. That's what you were hinting at just now, wasn't it? He's taken it for mental and emotional, not physical pain these days. Yleensä me saadaan niinku pain threshold, mikä meillä on lähtökohtaisesti aika huono. Ei kun tämähän meillä on siis ihan hyvä. No niin, mutta joo, 8. No niin, hyvä. The People's Pile, what's that? A bad idea. Some poor leftist built a particle decay generator in hopes of bringing affordable electricity to underserved communities. It malfunctioned. Radioactive waste everywhere. Wow. Probably some of it in you too. Mm-hmm. Tell me more about this emergency relief brigade you were part of. We were an all-volunteer force. Self-organized. Siis eka onnistuminen tänään kyllä, siis pelkkää Me ollaan yritetty kaivaa itsellemme niinku uusia housuja. Nopat epäonnistui. Ei löydetty kirpparilta mitään. Samalta kirpparilta yritettiin löytää itsellemme jotain uutta siistiä. Ei kun aurinkolaseja. Ja ei. Nopat epäonnistui. Ei löydetty mitään siistejä aurinkolaseja. Ainoastaan yhdet nopeat lasit, mutta Kim, meidän partner, oli sitä mieltä täällä jumalauta ostaa niitä. Näyttää hirveältä sun päällä. Mä en ole ihan täysin samaa mieltä niistä. Me yritettiin sitten tuolta löytää jollekin, meidän piti jostain kuin figuuri, että me voitetaan hänet takaisin, eli naispuolinen ihminen takaisin. Mä en tiedä kuka, mutta meidän mielikuvitus vaan sanoo, että se täytyy tehdä. Mutta me ei sieltäkään onnistu, nopat epäonnistui siinäkin. Ja sitten tää huumekeskustelu, niin me epäonnistuttiin siinä ekan kerran. Me ollaan epäonnistuttu ihan kaikessa tänään, mitä on tapahtunut. Tough son of a gun, this one. Respect. Joo. I lived by the river since I was a small boy. The Esperance. Didn't have the art to let it all go to shit without trying to do something to help out. Kissalla börgelöi mattoa siinä. There wasn't much the volunteer force could do, however. We wasted years in the river mud. Years getting sick. Joo. It must have been tough, radioactive cleanup. There's a reason why everyone's tried to forget any of it ever happened. And why no one has tried to repair or replace the pile. So much disappointment and early deaths. Cancer mostly.
And we knew all that was coming, even as we were cleaning up as best we could. Aika näästi kyllä. Whose fault was it that the generator failed? No one's. Everyone's. So much bitterness. A bunch of poor people built themselves a primitive nuclear reactor, hoping for the best. What do you think is going to happen? How did you end up running a pawn shop? The Or cleanup pawn happened shop. 15 years ago. I was young then. Later, my second aunt died. Left me this shack and all the assorted junk in it. Siis... Tää on aika surullinen hahmo kyllä. Roy on kyllä aika sillä So sää. I came to Martinez. People told me don't go there. It's a shithole. I said, people, we just had a nuclear pile meltdown. I'm gonna get as far away from Forburg as I can. Still in the same city, but Thank you for telling me. I like the theory more than the story. Outward movement, not vortices. Yeah, you gotta get in on those vortices, my man. Mutta totta. Kiertyseriop. En mä halua niitä, mutta mä haluan tietää, kuka niitä saa. Tai mistä niinku saat. Eikö siinä ollut äsken joku dialogi siitä, että... Have you tried it before? It's almost like he's worried for you. The lieutenant steps away, pretending Ei, to admire Kim, some of ei. the En mä oikeesti on käytä display. niin kuin... Looks like he doesn't want to get En mä tuu käyttämään, kun mä haluan siis tietää, kun meillä on edelleen se huume. Go ahead then, he thinks. As long as you can walk straight, I don't care. Ei. No. Ei. I haven't, but won't, don't worry, I can take... Ei, I write pyro eri. Ei, pääsenkö mä pois tästä keskustelusta? Tää oli farssi. Myyntoinen kanssa terveys. Ei tässä mitään, kun meillä siis... Mä ajattelin, että tässä oli se dialogi, mistä... Susta tuli nyt narkkari, voi vittu. Kun täällä siis joku diilaa, ja mä ajattelin, että jos tää saa, tai mä ajattelin, että jos tää saa sen kautta, että tää tietäisi mistä. Mutta siinä oli joku dialogikin aikaisemmin se, että mitä kautta nykypäivänä diilataan sulla. Track down your gun, keep looking, maybe someone knows something. Tosi vahvalla pohjalla tää meidän. Enkä mä pääse mitenkään pois tästä keskustelusta. Oi vittu. If you say so. Älä ota mitään. Here you go, man. Älä viiti. Large cap-shaped object in the palm. Älä tee sitä. Yes, darling. That's the coalition government Älä ordained viiti. Parolidon. Älä puhu Straight mulle. into your gut. Mä en halua elektrokemistrin kanssa mitään tekemistä. Not so sure about this. Jo, hei. Nice, kiitos. Actually, I changed my mind. I don't need the pyrholidon. Refuse to take yes. I respect your decision, Kiitos. officer. What else can I help Koska you mä with? halusin sen, että... I doubt it, Ei. but I can try and answer. The Ei poor tässäkään. worker's gaze is already fixed Happen to have any on the guns in the bouncing carrier? colours. Ei. I want to ask about my missing gun again. Sure thing. Okei, ei. Sure, man. Yes. No niin, tää on siinä sitten. No niin, kiitos. Päästään maksamaan meidän hotellihuoneen ainakin, jos ei mitään muuta. Tää oli farssi. Chatti, tää oli farssi tää reissu. Ainoastaan Retkun puhallus pelasti meidät kuule tästä tilanteesta. Retkus Sting on muuten loistava elokuva Puhallus. Jos et ole kattonut, niin kannattaa katsoa. Siinä on kuitenkin Robert Redford ja sit siinä on... se jätti ne kengät tänne, enkä mä vois vaan hakea niitä sieltä. Sit siinä on... Kukas toinen siinä on? En mä muista. Hyvä elokuva se on kyllä. Ja sitten me tosiaan, onko meillä muuten leveli missä tilanteessa vielä? Ei se, no niin, 65, eli rupeaa lähestyyn, koska me tarvitaan yksi lotti meidän aivoihin. Slotti meidän aivoihin, että me saadaan se saatana rotuteoria iskostettua sinne takaraivot, me saadaan se meatheadi pois sieltä. A bottle of rum has been knocked over, beautiful dark liquid spilling out. That sugary black rum stain on the counter makes you teary-eyed with joy.
It's almost touching how syrupy and sticky it is. How long have you been up already? Pretty long, it's a drink o'clock. Rotuteoria drugs, just näin, niitä tarvitaan. Ei muuten tästä päivästä selviä kyllä. 2 hours. An hour would have been bad. 2 hours is mystical. You have truly wiped out all trace of yourself if you haven't thought about rum and lemonade yet. Actually, I should. I've been thinking about this. Looks like drinking hasn't turned out too well for me. I need a rum and lemonade. I'd love to for Garte to serve me up a beverage. Should I be thinking about this? Looks like thinking... Joo, siis koska edelleen me ollaan ihmissaasta, mutta mä haluan parantaa tän. Mä haluan, että tämän poliisin tarina on hyvä. Se, että tää on tehnyt hirveitä asioita, tää on hirveä ihmissaasta, mutta lopputulema on jokseenkin ok. Joten mä lopetan alkoholin juomisen. Maybe you haven't turned out well for your drinking. Have you thought about that? Get a goddamn rum and lemonade to yourself, boy. Likit. Apua. Hei, Tonteri, iso kiitos sulle 5 kuukaudesta, arvostan suuresti. Pidähän se pussi päässä. Peui. Siinä vaiheessa mun mielestä alkoholismi on hyvällä mallilla, että jos on joku kaatanut rommia pöydälle, niin sä vaan meet ja nuolet sen siitä pöydältä, vaikka se on vähän sellaista tahmea tai siirappista sokerista. Ensinnäkin meidän täytyy poistaa nämä housut meidän jalasta, koska nämä nostattaa meidän elektrokemistryä. Ja siksi toiseksi me tarvitaan nämä hanskat pois, koska ne myös nostattaa meidän elektrokemistryä. Ja musta tuntuu, että tää nyt on liikaa saanut valtaa tässä kropassa. Joo, ei housut jalaskaan. Don't lick it. Grillitassuja tuli. Let's go. Herkkuja. What happened, man? You used to be... I'm still cool. Go get your boring normal person drink then. Get your drink on and your act together. Miten me saatiin joku täskitä? Tehtäviä. Find out who's in union box. Carter told me unruly union men gather on the mansion. Joo, kyllä. Find the booze and drink it. Minkä takia mun täytyy juoda? The hangover feels really bad. You have to take edge off. Find the bottle of alcohol, put it in your hand, equip it in the health slot in the inventory, and then magic will happen by its own. Mut mitä jos mä en halua enää, tiedätkö, juoda? Joo, nyt vaihdetaan meidän housut kyllä. Housut pois ja hanskat pois. Laitetaan meidän nääkin antaa elektrokemistri. Perkele. Reaction speed vai savior? Ehkä mä otan mieluummin reaction speed. Pidetään nuo. Nuo kuitenkin. Mitä nämä hanskat antaa? Nämä on interfacing. Tää on meidän komea. Tää meidän kyttä kyllä tähän älyttömän. Älyttömän komea kyllä, etten sanoisi. Bye box. A man is sleeping at a table wearing mud-caked boots and rolled down overalls. The back of the shirts reads Wild Pines, encircled by a logo with a tree. A colorful piece of plastic is dangling from his carabiner. Makes your fingers itch. On the counter, rolled out of his open hand, you see a blister pack of headache medicine. Nice. Pick up the pills. Mitä Wake him up. Rokus talking in the cart, crashed in the wheelchair. Molemmat on plussaa meille jostain syystä. Inspect the piece of plastic in his carabiner. It's a dock worker's ID, doubling as a shift card and a job permit. A young, able-bodied man stares back at you from the photo. Santiago S. John. Steal the dock worker's ID. Tarviinko mä tuon? Siis meillä on hyvät chanssit. Pick up the pills. The man does not mind. You probably need them more than he does. Okei, 72%. Alkoholi ei kysy sulla lupaa, voi luoja. Mä en halua enää alkoholia vereeni ollenkaan. Ilman housui sitten vaan. Ei elektrokemisti rupea huutelemaan meille. Kaikki questit pitää tehdä suuri. Okei, 72%. Mä yritän aika... Joo, parasta. Hei, mitä tää vaatii? Tää vaatii interfacingia. Onko meillä mitään, mikä nostattaa meidän interfacingia entisestä?
Nopeata poistun tästä keskustelusta. Leave. Muuta kuin nämä hanskat. Ei meillä taida olla kyllä mitään muuta. Reaction speedi. Jännä, että mä niinku edelleenkään muista. Joo, meillä on ainoastaan nuo, mitkä nostaa interfacingin yhdellä. Ja mikään ei myöskään niinku vie meiltä pois, ei. Oispa bullets, oispa gun. Okei, nyt varastetaan se. Okei, 72. Al Ghul on Jumala, vai oliko se Humala? Musta tuntuu, että se on Humala. Let's go. Your fingers find their way into the shackle, flicking open its spring-loaded gate. The metal loop holds the plastic ID and a leather-bound pocketbook. And the man? The man emits a loud snore. Is he about to wake up? Doesn't look like it, but you never know. Better be quick. Mä en tiedä, miksi me poliisina vaan niinku varastetaan sieltä ID-kortti. Are you positive that what you're doing here is proper police? Niin totta. You can still leave. Apua. Nothing. Does the lieutenant see me? No, he's looking the other way. Perhaps purposefully. Voi että. Swipe through the pocketbook and take what's inside. Steal the document. Kun mä mietin, että tosta voisi olla ehkä apua tavallaan meille, mut en mä sit taas tiiä. Parempi housut jalas kuin vaniljakranssi sylissä on just näin. Se on hirveä tilanne. Close the carabiner. Mä halusin vaan näyttää teille, että mä pystyn siihen. The sleeping dock worker has little to say about your actions. Joo. He remains silent. Mut nyt mä herätän sen. 42%. Physical instrumentti. Onko meillä mitään, mikä nostattaa physical instrumentti? Se paita. Anteeksi, mä poistun keskustelusta. Wife beateri päälle. Yes. Ei ollut mitään muuta. Ei. The worker is in a deep slumber. 58. Kyllä me pystytään tähän. You gently shake his shoulder, but nothing happens. This man could probably sleep soundly in a ship's engine room. Kuka heittää 2-1? Oikeesti, mitä helvettiä? Likaista epäterveellisesti, mutta niin syntisen hyvää. Ruisleipää, makkaraa ja juuston kerran mikroja päälle siivusinappia. Toimii kyllä. Muista kun grillitassut oli vielä halpaa herkkuu. Nykyään kun 4 tassulla on 5 €. Mä en yhtään tiedä noista hinnoista, mitä ne on, mutta joo, ne on kyllä ihan... Joo, vitun kiva kyllä. Siis, miksi me ollaan näin surkea tässä videopelissä? Why we are so bad? It's all about the money. Näinhän se menee. Ollaanko me muuten löydetty sitä karaoke-biisiä vielä, mikä meidän pitää löytää? Mä menen maksaa ensinnäkin mun hotellihuoneen nyt. Joo, puhalluksessa oli tollaiset nopat, ne vaan toimi paremmin sen pelin sankareilla. Mikä tää? Mä otan sen. Siis meillä on hirveä määrä healingia ja kaikkea muutakin mukava. No nyt. Karte. Can I help you? I need a drink. I don't need a drink. How about the money I owe you? Yes. Have you got it? I have your money. Well, Here's 100 real. Slam the bills down on the counter. I hope you choke on it. Hahmon attribuutti, joo, vaikuttaa ehdottomasti siihen. Siihen, että mitkä sun omat statsit on täällä. Plus sitten myös, että mitä vaatteita sulla on. Esimerkiksi me laitettiin se wife beateri päälle, mikä nostattaa meidän, yhdellä pisteellä se nostattaa meidän physical instrumenttia, eli se nosti sen 2-3. Meidän base fysiikka perus on 2, ja sitten bonus for items, eli sitä paidasta me saatiin 3, niin se nostattaa. Se oliko se jostain 42, se nosti johonkin 50. Eli 2 6 noppaa plus skill score plus modifierit. Joo, kyllä. Niin siitä tulee se kokonaisuus sitten, että mikä se on. En mä halua sanoa noin sille, vaikka siis kartti on ihan vitun paska, mutta musta tuntuu, että se on syystäkin ihan paska. Mutta haluanko siis me saatiin jo trophy tai achievementti siitä, että me ollaan kaikista pahoillamme olevin poliisi ikinä missään. Mä uskon, mä jatkan sitä samaa linjaa. great. Thank you, officer. That's all I wanted.
payment for services rendered. Saatiin level. If you Kiitos. continue to stay here, I just ask that you please pay your nightly bill in advance starting tomorrow. Joo. He's not sorry about his behavior for your sake. Now that you have money, he really wants to make sure you're not angry with him. The electronic lock to your room has been disabled Kiitos. till 9 p.m. tomorrow. Kiitos. Please pay for each night in advance starting tomorrow. 20 real per night. 20 real per night. Mitä helvettiä, meillä on vasta 18. No Kevin on pullot pitäisi jonnekin viedä I'll take kanssa. a room here too. He opens his wallet. Of course. Always happy to have officers from the RCM as guests. Anything else? I can do Edelleenkään for you? mä en halua alkoholia, mä haluan päästä irti. Ateleka on oikein loistava. Mun lemppari sekakäyttäjä taas poliisihommissa. Onhan tossa myös toi pelihahmo. Ihan hyvä tyyppi tää pelihahmo kanssa, siitä ei pääse mihinkään. Mitäs siellä? Goodbye. Ja nyt me tehdään se, että me otetaan leveli tänne. Me avataan yksi tällainen slotti. Unlock. Kyllä. Me ei valitettavasti ole leveliä, vaan on tällainen. Niin me saadaan tää saatanan pörkölön Advance Race Theory sinne. Nyt rupeat miettimään siitä syntyjä syviä. Tunti 40. Huhhuh. Niin nopat itessä on RNG, mutta skill modifierit voi boostaa onnistumisen. Joo, kyllä. Eli sun attribuutit sitten myös niinku justiin kaikki nuo itemit, vaatteet, mitkä nostattaa tiettyjä attribuutit. Tai myös sitten vähentää tiettyjä, se vähän riippuu aina itemistä itessä. Jan. Sitten me tarvitaan 20 reaalia, että me saadaan maksettua meidän seuraava. Mut joo. Pitäisikö mun jutella sulla? Can I help you? En mä halua drinkkiä. Mä tykkään, että meillä on edelleen. Mihin nämä pullot voi viedä? Dishes are drying. The smell of chemicals on the pine trees. Suuremmoinen jalkapäivä oli. Liian suuremmoinen niin kuolen tässä. Toi uusi Stanley Parable remake, ihan megabangeri tähän mennessä. Se oli ihan mielenkiintoisen oloinen silloin, kun se tuli niin päräppeli. Vähän just 4. seinän rikkoja koko ajan. Oikein tiedä, että mitä siinä tapahtuu. Armor Spices Alcohol and Tomato hangs in the air. Mä menen. You see a heavy steel door with a prominent dimple lock. It's painted blue. Joo. You immediately Blue door. feel drawn to the color. Blue is for mystery. I wonder where this door leads. You do? It's a door in the back of the kitchen. Why do you care where it leads? I am drawn to its cobalt blue. It is quite pretty. I suppose we could look into it as a side investigation. Nice. Yes, a mini side investigation. No, the door is mega investigation. Oi vittu. The door and the main investigation will merge in the stereo investigation. Ei kyllä tää ovi on mega investigation, mä oon ihan... Mä en halua olla liian hullu ehkä Kimin silmissä, koska Kimi on hyvä ystävä. Joten tää on mini side investigation. Gart is the person to ask about this. The cafeteria manager. Boo. That's the door. The cobalt blue surface feels rough to touch. The stainless steel door is flush with its frame on every side. Kissa lävitis pörkelöidä siinä. 3 kertaa lisää kontsaa vanhaan verrattuna. Se olisi kyllä ehdottomasti, vaikka eka olisi pelattu. Ei oo, siis en oo itse pelannut ollenkaan. Niin se senkin takia voisi olla sellainen mielenkiintoinen juttu. Huumoripaat samaa luokkaa, eli parempaa. Joo. Phelps ei voi mitään tälle megapoliisille. Tää on kyllä ultimaattinen poliisi. Old cobalt paint, rough on the fingers. 40-50 years since this was painted, maybe. Okay. Try to push on the door. The door does not budge. Damn. Ois tällainen kertoja ääni kyllä. Siis kaiken voi syödä, mutta se, että onko se hyväksi sulle, niin sitä ei voi tietää. Se hetki, kun mietit, onko fiksua puolustaa oven olevan mega investigation, vai onko riski paljastaa mielenterveysongelmia, niin se joutuu olla vähän silleen niin kuin varovainen niiden tiettyjen asioiden kanssa. Explore the Whirling Secret Passage. Jutellaanpa kartelle siitä. Kaamalla on nauhoitettu 39, mitä hätää vielä, puolisen tuntia mennään. Altapuolella, parikymmentä minsaa, sit Can lopetaan. I help you? Hey, I saw another thing at the Whirling. Another thing. Joo. Great. I love those. Let's go. There's a mysterious blue steel door in the back of the kitchen.
Oh, yes, that door, sure. Joo. There's nothing mysterious about it. It's just a door. Hmm. Do you know what's behind it? Do you have... No, I don't have a key. God damn it. I don't know how to get there. And I don't care either. It's not like I've been wondering about it for 10 years. It's just a frit warehouse, probably. Or is it? Or some boring storage space with a bunch of old junk and dust. Junk and dust. He runs his finger across the counter to check for dirt. He's attempting to maintain an air of indifference. It's absolutely not convincing. I think you like to know what's back there. Fine, okay, a little. But my job doesn't leave me time for wondering about one locked door in one of the cafeterias I manage. Joo. So I haven't opened it. I have cleaned the whole place 100 times over, though, after the animals. And I haven't found a key, so good luck with that. Okei. Eli saatinko me tehtävä tosta, että me pitää... Find the way to the secret passage. Mä tykkään, että se on tuon secret passage heti saman tien. Hittolainen. Yes? Joo. Mä en edelleenkään juomaa ota kyllä. Pitäisikö meidänkin mennä nukkumaan? Pitäisikö meidän viimeistellä tämä päivä? Katsotaan sun hahmon pikkukuvaa, niin musta tuntuu, että mikään sun suusta tulee hirveästi auttaa siitä, että Kimmen pidäs on hulluna. Hei, mun mielestä tää näyttää lähinnä sympaattiselta mieheltä, kello oli vaan vähän rankka ilta. Onko se nainen vielä täällä? The door is closed. Knock again much harder. Still nothing. The lieutenant gives you a quick glance. He doesn't like where this is going. Apua. Sori Kim, ei ollut tarkoitus tehdä sun olosta mitenkään kiusallista. Eikö se nainen mennyt tänne? Onko se Kimin huone tuu? Mä menen omaan huoneeseen. This is the door to the room you redecorated. Onko meidän sänky vielä nukkumiskunnossa? Good night, Lieutenant. Just a moment. You had some questions earlier, I believe. And besides, we should discuss our progress on the investigation. Let's go out to the balcony. Aivan joo, all right, let's go. Päästään Kiminkaan vähän, tiedätkö? Ajoissa peti ilman alkoholia, kunnon streittari-elämä tommosen putken jälkeen. The lieutenant is silent for a moment. He listens to the traffic hum. Then... Where shall we begin? We should talk about the investigation, first and foremost. But I also remember you wanting to discuss the RCM? He lights a cigarette. I didn't know you smoked, Kim. I have a cigarette every night when I go over my notes. It's something of a ritual. Oh man, he looks so devastatingly cool. That's Lopeta. Lopeta. I might want to pick up smoking. Do you have any more cigarettes? How did you get so cool, Kim? You mean this? This isn't cool. Niin. It's an unnecessary kyllä näin. trouble of will and unhealthy. Niin. Muistakaa, tupakointi ei tee teistä yhtään coolia, vaikka jossain vaiheessa elämänsä saattaa vaikuttaa siltä. Siis Kimiäkin jää vähän kyllä kiinnostaa, kyllä meidän täytyy avaa löytää sen ehdottomasti. Väreltä tuo naama näyttää kyllä ruumiilta, ihmettä on elossa. Se on vähän sellainen, tiedätkö, niin kuin teillä monilla vapun jälkeen oli. Niin kuin se pikku briefaus Kimin kanssa, miten meni omasta mielestä. Miten tää meni niin kuin omasta mielestä? keeping the habit within the parameters he's given himself takes a lot of focus. It would be easier to simply quit. Yet, were he to quit, he would lose the cool factor. This man relishes his cool quite a bit below it all. Right then. The debrief. Joo, me ei ruveta polttaa. Yes. It's been a long and eventful day. How do you think today went? Well, we inspected the victim's body, so that's good. Nice. It was not easily... Sitten se ammuttiin sitä rintaa. We did it. Se oli mun mielestä kanssa hyvä, että me vahingossa ammuttiin sitä rintaa, mutta se is nothing. Our inspection could have been more thorough, as it always can. But we have some leads we can follow up on. Me myös kerättiin 16 pulloa, mikä mun mielestä on aina hyvä merkki, että on ollut onnistunut päivä. Then you shot him in the chest. Joo. Which wasn't ideal. Näin And kävi. we still have to get him down from the tree. I just wanted to make sure he was really dead. Oh my god. I still can't believe I missed that shot. Oh, Being sober tends to help with precision. se on totta. But
But moving on to the interviews. Ne meni hyvin mun mielestä. Kuulustelut meni tosi hyvin. We weren't able to find the union leader, Ei. Claire, much less interview him. Mhm. So that's on the to-do list for tomorrow. Joo, ja mulla on tällä hetkellä aivoriihi menossa sitä rotuteoriasta, niin päästään se Meatheadin läpi sitten se huomenna, mä lupaan sulle. We tried to interview the Wildpan's rep, Joo. but she asked us to do something for her first. Totta. Fine, so be it. Semmoinen on ihan täysin, meidän pitää katsoa, mitä me luvattiin sille. I have a feeling Joyce knows how dangerous the situation really is. We have to get her to talk to us. Joo. Oliko Joyce... oliko se kuka siellä puhelimen päässä? Oli se nainen? Above all, though, today was exhausting. Oli kyllä. What's with all the running? You run a lot. Is that a standard Prison 41 practice? It's part of the Jamrock Shuffle. Oi vittu. My mind moves fast, the rest has to try to keep up. I'm training for the long distance run. I want to raise money. Okei, tarkoittaako tää tällä juoksulla sitä, että me ollaan kävelty ympäriinsä, koska mehän ollaan oikeasti myös juostu ympäriinsä. Eli onko tää tavallaan niin kuin ns. Uniikki dialogi siihen, että jos me vaan niin kuin juostaan ympäriinsä sen sijaan, että me käveltäis ympäriinsä. Mut kyllä se on osa Jamrock Shuffle. It's impressive. Joo. Especially for a man your age. Kiitos. And in those hills. Hyvät on kantapäät kuulla. Kannat meidän, korot meidän kengissä. Nice shoes, by the way. Kiitos. I like the green. Goes with the orange. Nice, thanks. Thank you for the compliment. We could manage it even in wooden clogs. There are uncanny running reservoirs in this body. God knows why. So what are our powers exactly, the RCM? They're quite limited, actually. The power officers of the Revachol Citizens Militia exercise most frequently is imposing fines of up to 1,000 real for offenses, in accordance with an interdepartmental schedule. 1,000, why not more? The RCM's primary role is to ensure safety. We are not really supposed to play any part in the economic structure of Revachol. Wouldn't that be an easy power to abuse? Yes, although indirectly, as citizens can always request records from their local station. Officers of the RCM have been known to take bribes of less than the prescribed fine amount. It undermines trust in the RCM. Okay, what else? We can arrest people, of course, but rather than bringing someone in directly, it's preferable to serve a station call slip. It prevents confusion and overcrowding. How can you be sure the arrestee will show up? You can't. Those who don't show up become fugitives, though, and have Kissa, ota fewer hetki. legal rights when they are eventually caught. It's about power projection. Thus far, they seem to mostly show up. When power calls you, you come. But power itself is a fragile trick of perception. I see, and if someone resists... As you may have gathered from the fact that we are expected to carry a record of our kills, like the one in your watermarks, we are permitted to use whatever force is necessary, go on. and strongly admonished not to abuse that power. So if I kill someone while on duty... You have to supply compelling evidence for why it was necessary to use lethal force. In these cases, your partner is usually your witness. Not a good position to be in, by the way. Internal Affairs handles these cases thoroughly, by cross-examining you for inconsistencies. It is hard to cover for anyone, which is for the best. What happens to the people we convict? We don't convict. We arrest and send them to coalition government courts in Couron and La Delta. The prosecution works off our testimonies and records, which is why it's paramount to keep them. And who makes all these rules? The coalition government? Yes, the international community's mission in Revachol, and the moral intern more broadly. The RCM was formed by the coalition government to restore order in the international zone after the revolution. So we did. Now we attempt to maintain that order. No more, no less. Mm-hmm. Or perhaps it is better to say we were allowed to form. It's a point of contention whether the citizens of Revachol or the coalition government founded the RCM. Let's say it was the citizens of Revachol. Be sentimental if you like. Either way, the moral intern leases us the right to keep the peace in this city, and they will take it away if we misuse it.
The Moral Intern. What is it? The Moralist International are the world's largest political organization. You know who they are. They have been running this place after the revolution failed. If I didn't know, mehän tiedetään, mutta jos on chatista ei välttämättä niin tiedä. Tiedä, jos jotkut sanoo, että on tälle, eli siis tolle tähtien, eli siis tää, didn't know. Musta tuntuu, että se on vaan niinku siis heittomerkit, eikö se ole? Ei, mutta siellähän on heitto, mutta se on taas sitten, niin, aivan. Mut joo, ehkä ilmeisesti näillä siis heittomerkit on tavallaan dialogia ja sitten sinne välillä tulee sellainen, niin kuin, mitä se tekee, he pulls sigarette. Ja ehkä nämä on sitten tavallaan ne sellaiset niin kuin korostus, heittomerkki juttu tavallaan silleen, joo, kyllä, okei. Okay. If I didn't know, how would you describe them? They're a union of center-left and center-right parties across the real belt. Ja sitten lähti politiikkaan. Our coalition government is just one of its many projects. They also run the ICP, EPIS, most intergovernmental organizations in the world. What do they believe in? What do they believe in? They are Dolorians. They believe they continue the humanist project set forth by Her Innocence Dolores Day 4 centuries ago. Others say they are just technocrats. What is their symbol? Interesting question. Mm-hmm. It's a blue forget-me-not. Their motto is love, compassion, self-discipline. I think you can gauge what they want you to think of them from that. Ainakin näet tätä biisiä tässä taustalla. Something ominous. Ominous. Who was Dolores Day? A historic figure? The author of the modern age? You will have to look elsewhere for opinions. The subject of humanism is too abstract for me. What do you think of them? The moral intern are a fact. I try not to have opinions on facts until they change. And it doesn't look like that's about to happen. It is more than that. There's some kind of affection in him. You like the moral turns. Yes, moral turn. I did, when I was younger. In my 20s, I considered myself a moralist. A blue forget-me-not, a piece of the sky. They're not all that bad. But the years have changed that. I don't know what I believe in now. No, I believe in the RCM. That's enough for me. I have an opinion on the moral. Mä en tiedä, onko mulla oikeasti mitään Do you? apua. Pitääkö mä oikeasti valita? Sen takia, kun alun perin ei vissi ollut puhuttuna, että lukee. Itse lukee, niin saa painottaa merkityksiä. Voi olla varmasti siinä kanssa. Painottaa sitä samaa sanaa nämä merkit. Painottaa sen tarkan tai moniselitteisen verbin kohdalla. Pelasin tämän just vastikään toiseen kertaan läpi. Yllätynkö paljon missasin, vaan kun olin kussu pari rollia. Siis kun tänään meillä on onnistunut 2 rollia, varmaan sille 18. Niin joo, kyllä. Joo. Sua vähän oikeasti harmittaa kyllä. Things are bad out there, points the city. We need them here, giving us the right to police Revachol. They've done an awful job here. Have you seen the place? This isn't humanism. We are stooges of the world's biggest burgers organization, protecting burgers' rights. Mutter silently, immigrants, liberal kipts, fucking men are turning into women. Wow. On the second thought, I don't have an opinion. Forget about it. In fact, we would need them even if you didn't think that way. We are in what is called the twilight of international law. The laws we claim to enforce come from the MI. Without them, we are simply vigilantes. Vigilante, niin kuin se yksi tyyppi, jolla meidän ase ja se riehuu tuolla. Maybe we should make our own law. Actually, vigilantes is okay with me. Sadly, it is what we already are to the people of Martinez, most of them at least, especially the Union. Vigilantes. I expect our job here to prove quite challenging. Mm-hmm. Say nothing, just look into the night. The dying lights of the city shimmer below. Slowly, like luminous clouds, they pass on his lenses. The lieutenant looks at his slim cigarette, contemplating the next drag. This soldier is the highlight of the day for me, he thinks. This little stick right here. They really don't like us here. And the mouth on that kid, Kuno.
It's different in land, in Jamrock and the GRIH. Why are they like this? It's our fault for leaving this place to the dogs, to the Union, to the company, not daring to come here more often. It's like I told you, this place is an orphan, fallen between the cracks. And the Jamrock and the Grih. We run this city. West of the river is RCM land. It's incredibly hard. Human beings are... But we are in control, and it's worth it. The organization works, our systems work. If they didn't, the city would disintegrate. Night. Captain Bartholomew Price steps into the yard. A piebald horse waits by the motor carriage, chewing oats out of an oat bag. Seagulls fly overhead. The sky is black. Captain Price wears a black suit and a standard patrol coat as he mounts the horse to head home. Rows of houses on either side, hunching over the sidewalks, and Precinct 41 with its dome roof growing distant. Around him, the streets are silent. A kid on the corner waves at the captain as he takes the turn on Petition and Main. The horse neighs. The captain nods back. Thanks, kid, he thinks. He's grateful. Hitto vielä kyllä. Akkerille kanssa oikein hyvä ilta. Roolin AVG tasottuu kuitenkin sit pelata sen loppupäivän pakko onnistuu enemmän. Musta tuntuu, ettei niinku... Jos tää jatkuu tällaisena, niin meillä ei kyllä niinku tuu missään vaiheessa tasottumaan meidän. Kun siis paras on edelleen se, että 97 me feilattiin. Silloin viime kerralla. Mun mielestä oli 97 vai jotain sellaista. I hope our investigation will help improve the situation here. At least do some good. Me too. But I wouldn't count on any drastic changes in our lifetimes. Thank you for this. Yeah, it's getting very cold now. Let's go. Voi että. Siis Kim on kyllä ihan vitun loistava hahmo. Tää, siis yleensäkin tää on pieni segmentti. Ja siis tuo kertomus tuosta poliisistakin, tai tuo fiilistä, niin älyttömän hyvää, upeata kerrontaa kirjoitus tässä. Koska mä olet viimeksi käynyt diskossa. Siis mä tossa mietin justiin vappuna, kun istuttiin täällä mun luona ja join viskiä siinä. Et siinä on varmasti 10 vuotta, kun mä oon viimeksi ollut niinku klubilla. Mutta sit jos puhutaan diskosta, niin siitähän on aikaa taas yli 10 vuotta. En ole käynyt missään, mikä on vähän surullista. See you in the morning. Mutta hei, olen surullinen diskomies. Ovi kiinni. Näin. Hyvästi. Tai hyvää yötä. Voidaanko me vieläkään tehdä näille mitään? Kato. Empty cassette case. Otan sen mukaan. Tuolla on tuo peili, mikä edelleen vähän siis irvailee meillä. Mikä on vähän sellainen. Ihme, että ekassa roolissa se on sydäri. vai kävikö siinä? Niin kerätään pullot. Saadaan vähän mashia sieltä, kato lisää. Paljon noista saa? 10 kappale. Mut ne ei näy täällä, eli ne pitää palauttaa jonnekin. Täällä mitään muuta. On tuo rikkinäinen lasi, mutta se on hoidettu jo. The window stands broken in its frame. Cold wind blows in. Assist damage, no niin 83. The shards face outward. Whatever broke this window came from the inside. Mihinkä nää pullot? Älä nyt rupee, en mä tiedä mihin ne pullot. Olisiko, että ne vie. Mulla tuli sieltä pawnshoppi mieleen, mutta ei se varmaan se ole. Kai sille joku paikka löytyy. Mä löydän sen, mä lupaan. Huomenna uusi päivä, mä lupaan sen. Did I break it with an old hand? Se eikö mä hoitanut tää jo? A scarring covers the back of your right hand, but none of it is recent. What it is then? More likely a projectile. Siis ne on ne kengät, niin. Object. There are no fragments on the floor from pulling a tool back in after impact. What am I doing? Something you've done before. Joo, niin mä oon tehnyt kans. Assess the size of the impact. It is too large for a bullet, yet too small for Joo, se on se mun kenkä, mikä me ollaan haettu jo. You're looking for something heavy and larger than your fist. Käsittämätöntä. Itellä kanssa reilu 10 vuotta, kun viimeksi ollut yökerros. Diskosta taitaa olla 26 vuotta. Pitääkö meidän retku lähteä diskoon? The shoe you found on the balcony. Pistän tässä leveälahkeiset böksyt jalkaan. It would have also been Sitten lähdetään. If thrown with force. Congratulations. You smashed the window with your own shoe. What a stupid thing to do.
Pretty much. But hey, at least you found your shoe. Rullaluisti. Jos on leveälahkaiset housut, sit on pakko mennä. Just nimenomaan nelipyöräiset, tiedätkö, ne on rintarinnan siinä. Ai että. Mä en oo ikinä sellaisella luistellut, ja mä siis kuolen perusluistimillakin jotenkin, joten mä varmaan kuolen niilläkin. Mut se olisi mun mielestä tapa kuolla. Not that it will keep you warm at night. Sepä. Miksi me tutkittiin tuo? Voinko tutkia se The vieläkin? window stands broken and Look out. you see some lights shimmering outside, but it's difficult to make out the outlines of the buildings below. Dark phantoms with many tiny eyes, chaotically arranged and not looking at you. Joo. Ois ollut jotenkin hirveän kiva, että me oltais saatu joku toinen huone. Koska tää huone on nimittäin aika paskas kunnossa. Edelleen vaikka syödän, siis ne pullot lopetan nyt, tollanen pullojen syöminen, se ei ole terveellistä. Mikä tää? Tää hana valuu täällä edellä. A mirror hangs on the bathroom wall. In it, your face, adorned with the expression. Dig deep into your mind to locate the source of the expression. 17%. Tää oli tosi huono. Attempt to stop the expression from happening. 3%. Tää on mun mielestä tosi huono. Use your chain cutters to fix the faucet. Stop steam from fogging up the mirror. -10, koska tool not in hand. Hei, tuohon me tehdään. Let the mirror be now. Kattokaas. Missä mun työkalu? Siellä. Chain cutters. Laita oikeaan käteen. Kiitos. Nice. Nyt fiksataan tää. A mirror hangs on the bathroom wall. 42! Your face, adorned with the expression. Interfacing. Ei mulla mitään muuta kuin ne hanskat tähän vaan. Minkä takia vaan niinku 42? Pitääkö mä en koittaa sitä? Eihän meillä mitään muuta. 42, noniin, hei. Jokainen chatissa pistää nyt puhaltaa mikä se on? Puhaltaa noppiin. Nyt tehdään tää. Nukkua ikkuna auki just tällä. Nyt loppuu Snake Eyesit. Nyt loppuu Snake Eyesit. Okei. Okay. The faucet is quite terribly mangled, but you just might be able to Hito twist its helppo. parts into place. Okei. Terribly mangled, but you just might be able to twist. Okei, siis kova. Tää oli helppo kuin mikä. You handle the chain cutters deftly, Nice. applying just enough pressure. The faucet regains a recognizable shape. The steam stops. Tää oli helppo. Told you that you needed those chain cutters. Everything is connected. Everything has a purpose. Siikakö tää on iloinen tää kaveri tässä. Mun mielestä tää näyttää ihan mukavalta mieheltä. The mirror begins to clear slowly without you having to wipe it. Okei, hyvä. Edelleen 17. Encyclopedia. No more steam. Electrochemistry. Jos me laitetaan kaikki meidän electrochemistryt, se on impossible joka tapauksessa, mutta siis meillähän... Okei. Anteeksi, tuleeko pois sieltä? Saat mennä takas sinne. Clothes, mä vähän vaihan näiden paikkaa täältä. Okei. Hanskat. Hanskat. Nice. Näissä molemmissa oli elektrokemisti. Joo. Ja meillä ei ollut mitään muuta sitten. Ei. Ja ainoastaan interfacing on sitten näissä. Okei. Ei tää nyt nostaa 3%. Ei tää tehnyt yhtään mitään. It's your face in the mirror, adorned with the expression. The expression. Tuplakutoset ainoa chance. Niin se on aina 100%, jos se tulee. Niin se, tai siis ei tuplakutoset enää ole 100%, mutta jos tulee 100 tai tuplakutoset, niin se menee aina läpi. Aina läpi siitä. Joo. Mut. Niin, encyclopedia. Meillä ei taida mitään olla, mikä nostaa. Ei edes lasitkaan, ei totta. Ja vaihan se paita päällä.
Me ei tarvita mitään tosi wife-beatereitä, physical instruments. Okei. Me tullaan palaamaan tän peilin pariin kyllä jossain vaiheessa. 17 ja 3, ei tuo onnistu. Mutta saatiin korjattua se ainakin, että se ei vuoda. Se on mun mielestä kiva juttu. Se on hiton kiva juttu. Kai me nukutaan siinä sitten. Täällä mitään muuta. Ei. The bed is cold and not particularly inviting, but it's yours. The sheets look awful. Siinä on vielä pullo. En tiedä, saanko mä sitä otettu. Siis on siellä white-check, mutta siitä huolimatta ne on niin epätoivottavia. Tai mä uskoisin, että ne on white-checkkejä. Eli se, että ne voidaan avata uudestaan, mutta ne on niin siitä huolimatta. Niin pieni prosentteja, että turha lähteä yrittää. Crawlin. Vai pitäisikö meidän lähteä etsiä sitä biisiä ja me lauletaan karaoke? En mä tee sitä. You crawlin. The sheets feel at once coarse and clammy against your skin. The bed sags beneath your weight as you stretch out and finally close your eyes. Se oli siinä. And then sleep doesn't come. God damn it. And then sleep doesn't come. But I want to sleep. Obviously, you're in bed with your eyes closed, but it's not happening. Why? Maybe it's the bed's fault. Check the pillow. Its synthetic filling has separated into hard lumps. The pillowcase smells oddly. Check the blanket. It barely covers your toes, God damn it. stretching over your soft belly. Nice. This is your body here, intimate and warm, breathing. Under your thrumming eyelids, you see a dizzying array of colors. You won't get off this carousel quite so easily. Roll over to the other side. It's a little better. Colors, scenes, and half-formed phrases still litter your mind. Part of you is still trying to solve the case, isn't it? Who killed him? Who killed him, I wonder? Meillä on pelit mennyt oikein hyvin täällä. Something to do with... Ne ei ollut What oikeesti. was it that the lieutenant said? Union. And it's gone again. Your thoughts lost between the slowing brain waves. No more thoughts. Fall asleep now. Your breathing steadies. A great silence washes over you until your eyelids twitch in your sleep and images start forming. Nice. Hyvä. No ja tuolla näyttää paremmalta nukkupaikalta. Joo, siis tuo sänky ei ollut missään määrin. Niin missä vittu mä oon. Tää ei oo chatti hyvä paikka, tämä paikka. Tätä paikkaa ruvetaan tutkimaan ensi kerralla. Se on se juttu. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Mun nimi oli Merkur. Tämä oli palanen Disco Elysiumia pitkän tauon jälkeen. Tämä peli mielestäni on jopa hieman, ja aina päätteeksi oloni on helkkarin hyvä. Tullaan jatkaa ehdottomasti lisää. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Nähdään tulevissa jaksoissa. Mun puolesta moi moi.